Sen verran mun täytyy päivittää tänne vähän asioita, että tämä on varmasti viimeinen video Hondasta. Honda lähtee tulevana keskiviikkona vaihtoon. Tulee tilalle jotakin vähän isompaa ja jotakin vähän räyhäkkäämpää. Mä oon valmiina laturissa vähän kiinni, että saadaan sitten varmasti käyntiin tämä väline. Anteeksi vaan tästä minun kellarista on paljon täällä minun työhuoneessa kaiken näköistä. Kaikki on tehty valmiiksi. Pyörä on ostettu periaatteessa. Toimitus tulee keskiviikkona. Vievät tämän pois ja tuovat uuden tilalle. Keväällä jatketaan videoita vähän reuhäkkäämissä merkissä. Tää nyt oli vaan tämmönen lyhyt update, että Honda on helvetin hyvin palvellut. Helvetin hyvä pyörä. Varmatoiminen. Nälkä kasvaa syödessä, sanotaan näin. Palataan asioihin keväällä ja tosiaan niin tuota ikkunasta näkyy, niin tässä hetken aikaa saattaa kyllä mennä vielä. Näihin kuvia tunnelmiin.